Mennäänkö leikki sit ruuan jälkeen jonnekin? Mennään. Oota, mä en tule juotavaa. Kun äiti oli tänään tuolla siellä toimistotöissä, niin siis ihan kauhea päivä, kun kaikki meni niin kuin tänään pieleen, mutta silti kyllä oli siis ihan niin kuin normaali päivä, niin tollasia äitillä on välillä tollasia päiviä, niin äiti tuu kattoo palikkatornia kohta. Mä juoksin yhteen papereiden kanssa joka paikassa ja pommo sanoi, että oot sä tehnyt ne ja oot sä tehnyt nää ja ne ja nää ja ihan hirveä stressipäivä. Äiti tuu katsomaan sitä. En varmaan tule! Älä keskeytä, tajuut sä! Sä et voi niin vaatoa siinä vittu kakara! Anteeksi, kun äiti oli vihoinen. Lähdetäänkö nyt ruokkiin niitä oravia?